kyllä heti ensimmäistä potkuista näki, että joukkue oli valmis. Me pelattiin mun mielestä paras tepsipeli näihin viiteen peliin, että oli hyvä taistelu ja oli monipuolista hyvää peliä. Omat hetket oli vaikeuksia, niin kuin jokaisessa SM-liigapelissä on, ja tepsi olisi voinut tehdä jonkun maalin varmasti ja peli olisi voinut olla erinäköinen, mutta mä oon erittäin tyytyväinen kokonaisuuteen kyllä, että hyvä meno joukkueessa tällä hetkellä, ei muuta, kiitos. Kotijoukkueen päivä on tämä. No joo, kova työmäärä, stressi korkealla, iso paine ja sen seurauksena maaliteko on vaan kovasti hankala, että ei sitä nyt voi ainakaan yrityksen puutteesta tai joukkuetta syyttää. Se tietenkin vaivaa, että ne pari ensimmäistä maalia taas, niin todella helpolla, ihan normaali 5-5 puolustuspelitilanne ja toisessa ei niin kuin minkäännäköistä alkuhätää ja suurimpana ongelmana tai tuottaa miettimistä se, että siellä oli 90% meidän pakkien pelaajapudjetista jäällä molempia aikana, että kun peli menee kovaksi, niin kyllä mä tietenkin olettaisin ja odottaisin, että kärkipelaajat pystyy näyttämään suuntaan, että jos ajatellaan, miten meidän noin nuorempi pää pelasi, niin se ei nyt ainakaan ollut tänään meidän ongelma. Et siitä erittäin tyytyväinen, että niistä tulee vielä kovin pelimanne, että ne nauttii näistä peleistä. Ei auta eteenpäin, isot pisteet meni ja aika tuttuun tyyliin, niin kuin varmaan ne, jotka tätä kautta on seurannut läheltä, niin aika tutun kaavan mukaan. Ei muuta. Kiitos. Kysymystä vaan. Sähti, jos toi jonkun maalinteko tai joku nyt on Tappara ja Lukko seuraavana, niin ne on niin teidän ratkaisumatsit, että niistä pitäisi saada maalejakin aikaan. Niinhän niitä tarvitsisi joka pelissä saada, se on fakta. Ja kyllä niitä joka päivä tietenkin haetaan ja harjoitellaan. Ja tuolla paikkamäärää nyt enemmän tarvitsisi tehdä kuin yksi, se on selvä asia. Niin kuin teki Kosken korvaa. Niin, se on totta. Mutta sekin sitten toisena, että kyllä se lähtee siitä sitten taas, että täytyy jaksaa, niin pää täytyy jaksaa koko peliin. Että voitos pelattiin koko peli nytkin, aika vähän turhautumista tuli, ja niin kuin mä sanoin, että se on surkein asia, että se tulee ihan tuonne ammattimiesten kohdille, että kyllä pitää uskoa siihen omaa asiaa paremmin loppuun asti, eikä sitten antaa helppoja maaleja oma pää. Se on toinen ongelma. Aro, menitte voitolla kuuden joukkoon nyt ainakin toistaiseksi, niin missä oletteko asettanut rimaa joukkueen kanssa sinne? Se on ollut huhtikuusta meidän ainoa runkosarjatavoite kuuden joukkoon. Että sinne yritetään niin pitkään kuin mahdollista ja tällä tyylillä ja tällä sitoutumisella, niin se on mahdollista varmasti kyllä. Mutta erittäin tiukassa, kun joukkueet edellä menee kanssa, niin napsii pisteet kyllä huikeeseen tahtiin. Että ei mitään, mielenkiintoista aikaa eletään. Backmund on ilmeisesti aika hyvä nakki ollut teillä, ainakin täältä katsoen. No, siinä oli tällainen high risk ja sitten mikä reward, niin kysymys kyllä, että tiedettiin, että kaksi peliä pelannut vaan syksyn aikana ja lonkkaleikkaukset alla, mutta meillä oli paljon tietoa hänen taustoista, persoonasta sinänsä ja hänen atleettisuudestaan ja kuitenkin hänen meriteistään maajoukkueessa ollut mukana ja erittäin pidetty henkilö ollut joka paikassa ja todella niin kuin itsenäinen urheilija. Me luotettiin siihen, että hän tulee sieltä. Että alku oli vähän haparoiva ja saatiin aika paljon epäilyksiä ja meidän ammattitaitoa epäiltiin, mutta kaveri on kyllä näyttänyt, ollut luottamuksen arvoinen ihan 110%. Että aika näyttää. Onko high reward? Jos tuosta laventaa, niin mikä teitä aika paljon auttaa, niin ulkomaalaiset kautta linjan pelaa vahvasti. Hummilta hieno peli, Snopek on todella jämäkkä ilmestys siellä puolustuspäässä. Varmaan miehet on siinä roolissa, kun kuuluukin noiden herroja. Joo, siis ne on hieno juttu. Ne on ensimmäisenä hallilla, ne on ensimmäisenä punttitangossa kiinni. Aivan siis superjätkiä kaikki. Se on hieno juttu, että nämä äijät näyttää esimerkkiä. Monta kertaa tsekkipojat tulee viime tingassa ja ottaa kahvia siinä ja kroksit jalassa. Nämä on huippujätkiä. Se näkyy kaukolossa.